Moi, music interview cornerista. Tämä on Jyrki 69. Moi moi. 69 Ice Bandista. Hyvää päivää, hyvää iltaa itse asiassa. Ja Jyrki, tervetuloa. Kiitos. Jyrki, mistä sun bändin nimi tuli? 69 Ice kuulostaa mun mielestä rock'n'rollilta, eli siinä on kauhuelokuvia, siinä on tieteiselokuvia. Sitten siinä on vähän ehkä semmoisia 60-70-luvun tuhmia elokuvia myös, että kaikki nämä, sä saat kaiken nämä ajatukset irti siitä nimestä, mutta sitten toisaalta se on niinku kiehtova ja mielenkuvituksekas, ja just tämä kysymys on tärkeä, että ihmiset jää miettimään, että mitä se tarkoittaa. Niin se on sillä lailla onnistunut mun mielestä, ja sitten mun mielestä se on tosi rock and roll. Tosi cool. Et ole soitanut konserteja Saksassa jonkin aikaa. Miten se tuntuu sulle nyt, että ole Saksassa taas? Mä oon aivan todella innoissani, että tänään saavuttiin aamulla, lennettiin Berliinin kautta tänne Kölniin, ja mä oon todella innoissani, että tosi kiva pitkästä aikaa päästä Saksaan, ja varsinkin kun päästään aloittamaan täältä Kölnistä, koska täällä on aina ollut eniten yleisöä meillä koko Saksassa, suurimmat keikat, tämmöiset klubikeikat, ja viimeksi kun soitettiin täällä, yleisö oli todella niin kuin villinä, niin on todella innoissani. Sä kutsut sun musiikityylin goth and roll. Voitko selittää, mitä goth and roll tarkennella on? No, meidän musiikissa on niin kuin tämmöinen ripaus goottia, että meillä on melankoliaa ja sitten mun ääni on matala ja sitten meillä on vähän ehkä synkempää sävyä siinä musiikissa. Mutta sitten toisaalta meidän bändi on alun alkaen ihan glam rock -bändi. Ja sitten jossain vaiheessa niin kuin me tykätään molemmista, glam rockista ja goottirockista, ja sitten jossain vaiheessa nämä musiikkityylit risteytyi tuossa joskus toistakymmentä vuotta sitten, ja sitten joku keksi täällä Saksassa käyttää siitä termiä goth and roll. Mm-hmm. Se kuvaa sitä, että siinä on niinku, se on goottirockia, mutta siinä on myös sitä rock and rollia, joka on niinku sit vähän rankempaa. Okay. Ja seksikkäämpää ehkä. Ja sun uusi albumi on nimeltään X. Mitä on sun lempibiisi Excelle ja miksi? Ensimmäinen single siitä on tää Red-kappale. Mm-hmm. Ja se on, siitä tuli suurin radiohitti, mitä meillä on ikinä ollut Suomessa. Video. Joo, munkin mielestä se on magee. Niin yllättävää kyllä, niin se on tosi kiva esittää yleisölle. Nythän me ollaan kierretty vasta Suomessa viime syksynä, eli suomalaiset tuntee sen kappaleen hyvin. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten se sitten uppoo esimerkiksi saksalaisiin, mutta musta on ollut kiva esittää sitä livenä. Niin se on sen takia suosikki, koska se on livenä kaikista niin kuin jotenkin magein nähdä, sit, kun se, miten yleisö reagoi siihen biisiin. Mutta se oli vasta Suomessa, ei ole soitettu sitä vielä ikinä. Me ei ole ikinä soitettu mitään näitä uudelleen biisejä ulkomailla, mutta tänään sitten kokeillaan, miltä se maistuu saksalaiselle yleisölle. Ja mikä oli sun inspiraation tähän biisiin? No ehkä se on niin kuin aika monessa biisissä, voisi vaikka sanoa, että yksinäisyys. Eikö se vähän surullista? Okay. Ja sinä kutsut itseäsi Helsinki Vampires. Mitä kiehtoo sua tästä vampyyrin mielikuvasta ja tästä pimeydestä? No, vampyyriteema on ollut 69 Icella ihan meidän bändin alusta lähtien. Ja, ihan ensimmäinen single, kun meiltä tuli ulos, se oli vinyyli 7-tuumainen single, niin siinä oli mukana pieni sarjakuvalehtinen, jossa bändi kuvattiin vampyyreiksi. Eli se on ollut ihan bändin alusta lähtien. Mä luulen, että siihen liittyy, että Lost Boys-elokuva, kun tuli 80-luvun lopulla, niin muutama vuosi sen jälkeen me perustettiin 69 Ice, niin mä luulen, että siinä oli ajatus silleen se, että rock and roll ja vampyyrit on aika nasta yhdistelmää. Sitten kun ruvettiin käyttämään sitä bändissä, ja sitten kun meidän bändi oli niin kuin glam rock -musaa,
Ja sitten toisaalta mä tykkäsin niinku muunlaisista bändeistä, jossa oli niinku kauhuelokuvavaikutteita, esimerkiksi The Crampsista. Mä halusin tuoda niitä sitten niinku meidän musiikkiin, ja vampyyriteema sitten sopi siihen hyvin. Nyt tässä vuosien kymmenien saatossa vampyyreistä on tullut tosi suuri niinku tämmönen populaarikulttuurin ilmiö, ja meillä se on ollut aina sitten niinku ihmisistä. Se on niinku kans mielenkiintoista, ja totta kai sitä on ihan tuo on hauska aihe hyödyntää musiikissa. Helsinki Vampires on enemmän sitten semmoinen rock and roll -termi, koska Hollywood Vampires on alun perin Jim Morrisonin ja Alice Cooperin ja kumppareiden tämmöinen ryyppyremmi Hollywoodista. Ja myöhemmin sitten yksi meidän suosikkibändi LA Guns, niillä oli sen niminen levy myös kuin Hollywood Vampires. Sitten meiltä ilmestyi DVD joskus jotain 15 vuotta sitten, niin sitten mä niinku ideoin siihen nimeksi Helsinki Vampires. Sitten se niinku on vaan jäänyt, ja se on ihan mun mielestä soundaa, kuulostaa nastalta. Sun bändikaveri Jussi on ystävyys Bam Margeran, Jack S-artistin Bam Margeran kanssa. Ja mä luulen, että sun bändi myös työskennellet Bam Margeran kanssa. Mitä tämän ystävyys tarkoittaa bändille? Bam on ohjannut meille 4 musavideota, vai onko se tehnyt 3? En mä muista, 3 musiikkivideoa vuosien varrella, ja hän on niin kuin bändin fani, ja me ollaan hänen faneja, ja me ollaan frendejä, ja sitten on kiva tehdä frendien kanssa juttuja, eli ystävien kanssa juttuja, ja me ollaan tehty näitä musiikkivideoita, se on ollut hurja hauskaa. Et, niin kuin ajatus on se, että kun sä teet levyn, äänität levyn, niin se on aika raskasta. Se ei ole helppoa, mutta sitten kun sä teet musiikkivideo, niin sen pitää olla kivaa. Se on niinku palkkio siitä, että sä oot tehnyt sen levyn. Niin mikä se hauskempaa sitten, kun lentää niinku johonkin Kaliforniaan tekemään video Bamin kanssa ja sitten bailata yksi viikonloppu ja kuvata siinä ohessa musavideo, niin se on ollut niinku hauskaa. Paljon kiitoksia, Jyrki. Hyvä. Ja moi moi musiikki-interviewkonnarista. Minulle, toivottavasti myös teille, ja hyvää kevättä.